Tervetuloa tähän ylistyksen ja kiitoksen juhlaan. Herra on täällä henkensä kautta. Tämä juhla on todella kiitosjuhla. Me haluamme uhrata Herralle kiitosta. Isälle, Pojalle, Pyhä Henki, tuo kolmiyhteinen Jumala. Ja mä ajattelin, että mä luen tuossa aluksi semmoinen kuin 1 Mooses 4:3-5. Kerran Kain toi Herralle uhrilajaksi maan satoa, ja Aabel toi lampaidensa esikoiskaritsoja ja niiden rasvaa. Herra katsoi suopeasti Aabeliin ja hänen uhriinsa, mutta Kainin ja hänen uhrinsa puoleen hän ei katsonut. Se oli todella surullista, mutta minä uskon, että Kainilla jo siinä vaiheessa ei ollut kaikki asiat kunnossa. Ei ollut kaikki asiat reilassa niin kuin Jumala haluaa. Hän uhrasi, hänen sydämensä tila ei ollut oikea. Se oli jotenkin vinossa. Koska eihän Jumalalla ole mitään lellilapsia. Hän katsoo sydämen tilaan. Ja tänä päivänä minä odotan ja pyydän ja olen pyytänyt, että Herra katsoo tähän meidän pieneen tilaisuuteen. Tämä on pieni, mutta Herra silmissä se on suuri. Ja hän haluaa katsoa meidän puoleen tänä päivänä. Ja se on tärkeä juttu, että hän katsoo meidän puoleen. Ja me voidaan tässä välillä rukoilla. Kohotetaan Herralle rukous, kiitos ja ylistys tästä päivästä. Kiitos Herra, että tänä päivänä me saamme sinua lähestyä. Me pyydämme tähän tilaisuuteen hengenvoimaa, hengenvoitelua. Herra, rukoukseen, kiitokseen, kaikki mitä me täällä teemme. Anna meille Herra henkesi vapaus. Anna meidän kokea tässä sinun rakkauttasi, sinun rauhaasi. Herra, vapauta meidän kiitoksemme. Vapauta meidän ylistyksemme, Herra, että se kohoaa tuonne armoistuimelle asti. Että sinä otat vastaan tämän. Puhdista meidät, Herra, tässä edessäsi, että me voimme tuoda mahdollisimman puhtaan kiitoksen ja ylistyksen. Auta, Herra, auta tässä kaikessa. Me ei ole tultu tänne katselemaan toisiamme, eikä me haluta katsella varpaamme päin, vaan Herra, me nostamme katsemme sinuun. Sinulta tulee apuja. Sinä, Herra, otat vastaan tämän kiitoksen ja ylistyksen. Sä oot suuri pyhä. Sinulle me tuomme tämän kiitoksen. Halleluja. Herra, käy sydämeltä sydämelle jokainen. Anna, että kaikki murheemme jätämme, Herra, sinulle. Ja me tuomme tämän. Me uhraamme, Herra, sinulle. Oi Jumala, varjele meitä uhraamasta milloinkaan Kainin uhria. Herra, auta sinä, että tuo Aabelin uhri, Jumala, että se tulee sinun armoistuimelle asti. Hallelujaa, kunnia ylistys sinulle. Amen. Siunaa meidän laulumme, siunaa sana, siunaa todistukset, jokainen, joka suunsa avaa. Herra, ja avaa meidän sydämemme. Katso meidän puoleemme tänä päivänä. Me haluamme katsoa sinuun. Kiitos, että sinä tulet auttamaan. Mä luen semmoisen kuin psalmi 33:6.
Herra on sanallaan luonut taivaat, suunsa henkäyksellä tähtien joukot. Hallelujaa. Suunsa henkäyksellä. Ja ne on paikallaan ne tähdet. Sieltä me voidaan katella Otavia, sieltä me voidaan katella Pohjan tähti. Siellä on, mitä niitä on, niitä tähtien nimiä, mä en kyllä niistä kaikesta tiedä, mutta kuitenkin hän loi. Mä haluan tämän yhden asian tuoda tänä päivänä tässä näin. Miten suuri Jumala meillä on, kun hän toi suunsa henkäyksellä, hän puhalsi. Ja miten suuri Jumala, valtavat tähtien. Nyt kun alkaa olla kohta pimeyttä ja me kun katellaan tuonne taivaalle, niin me muistamme, että Herra, sinä pyhä Isä, sinä olet nuo kaiken luonut. Ja sitten mä luen siitä hetkenen. 1 Mooses 15 ja 1 ja 6. Yhdestä kuuenteen, joo. Tässä on niitä Abrahamin tekö liittoa Jumalan hänen kanssaan. Niin näiden tapausten jälkeen tuli Abrahamille näyssä tämä Herran sana. Älä pelkää, Abraham, minä olen sinun kilpesi ja sinun palkkasi on oleva hyvin suuri. Abraham sanoi, Herra, minun Jumalani, mitä sinä minulle antaisit? Olenhan jäänyt lapsettomaksi ja minun omaisuuteni perii damaskolainen Eliezer. Abraham sanoi vielä, ethän ole antanut minulle jälkeläistä ja siksi palvelijani saa periä minut. Mutta hänelle tuli tämä Herran sana, ei hän sinua peri, vaan sinut peri sinun oma poikasi. Ja Herra vei hänet ulos ja sanoi, katso taivaalle ja katso tähdet, jos kykenet ne laskemaan, yhtä suuri on oleva sinun jälkeläistesi määrä. Abraham uskoi Herran lupaukseen ja Herra katsoi hänet vanhurskaaksi. Joskus Herra haluaa, että minä ja sinä, että sinä katselet noita Jumalan tekoja. Jumala sanoi, että katso taivaalle, nosta katse tuonne. Joskus meidän täytyy nostaa tuonne ylöspäin katse ja me ei nähdä näitä vaikeuksia, mitä meidän elämässä monelle tulee. Mutta Herra sanoi tänä päivänä, että nosta sinäkin katseesi tuonne ylöspäin. Hän sanoi Abrahamille, nosta katsele minun tekojani. Ja me näemme niin paljon Jumalan tekoja, että me saisimme oikein syttyä siihen, että me näkisimme ne hänen työnsä ja me saisimme olla hänen lähellään ja kiittää ja ylistää häntä kaikesta hänen suuruudestaan. Se on ihan valtava tuo Jumala. Halleluja, miten suuri Jumala meillä on. Se on ihan valtava suuri Jumala. Ja kunnia hänelle. Rauhan tervehdys teille kaikille. Hienoa, että olette saapunut tänne tänään paikan päälle, jokainen teistä. Kiitos Herralle siitä. Tänään on siis kiitoksen ja ylistyksen vuoro tänä päivänä. Mutta niinhän se on joka päivä meidän elämässä, tai pitäisi olla. Niin tuossa mietin tälle päivälle sanaa tältä pohjalta, kiitoksen ja ylistyksen pohjalta. Mietin sitä, että mitäs syitä ja aihetta meillä on kiitokseen ja ylistykseen. Sitä olisi ihan hyvä miettiä, uhrata aina hetki aikaa, joka päivä sille asialle. Meillähän on sellaisia syitä esimerkiksi, joita voisi kutsua yhteisöllisiksi syiksi. Tämä elinpiiri, mihin me on
synnytty ja missä me on saatu käydä koulua ja kasvaa isoiksi ja elää ja olla. Tämä Tohmajärvi, se on meille kiitos aihe, tämä meidän kotiseutumme. Mehän saadaan elää täällä kuin lintukodossa, kun verrataan ja katsellaan tuota uutisia, mitä maailmalta tulee uutisia, että Ukrainan tilanne, Syyria, Israel. Sitten on tuolla vähän kauempana Kaukoidässä, se jatkuvasti on jotakin kähinnää siellä ihmisillä keskenään. Niin uskonnollisia syitä kuin poliittisia syitä ja välillä ne nivoutuu toisiinsa. Mutta meillä on täällä aika mukava rauhallista toistaiseksi ollut pitkä aikaa, yli 70 vuotta. Välillä on ollut pieniä kriisejä, mutta tuon naapurin kanssa, mutta ne on saatu neuvottelupöydissä aina sovittua ne asiat. Eli meillä on tosiaan tämmöisiä yhteisöllisiä syitä kiittää ja ylistää Herraa päivittäin. Ja tähän elinpiirihän liittyy meillä tietysti ystävät. Meillä jokaisella on varmasti hyviä ystäviä, kavereita, tuttavia, joista meidän on syytä kiittää joka päivä Herraa. Sitten meillä on tietenkin tämä seurakuntayhteys ja tämä yhteisöllisyys täällä, uskon sisaret ja veljet. Niistä meillä on syytä kiittää joka päivä Herraa myös. Tässä on niitä yhteisöllisiä syitä, jotka koskee ihan varmasti kaikkia siinä mielessä, kun ne on yleismaallisia syitä, niin sanotusti. Sitten meillä on jokaisella on ne yksilölliset syyt kiittää Herraa joka päivä. Ihan kun saadaan silmät auki, niin voitaisiin aina ristiä kädet ensimmäisenä ja kiittää Herraa muun muassa siitä, että on saatu herätä tänä aamuna uuteen päivään ja meillä on uusi päivä täynnä mahdollisuuksia. Jumala antaa meille niitä lahjoja jokaiselle ja henkilökohtaisesti ne lahjat jokaisella on, mitä on. Ne on Jumalalta saatuja ja niistä meidän on syytä kiittää Herraa joka päivä. Sitten meillä on tietysti terveys, joka varmasti on numero ykkönen ihmiselle. Kenellä se on minkäkinlainen, mutta Jumala antaa meille jokaiselle sen, mitä hän katsoo aiheelliseksi antaa meille. Ja siitä meidän on hyvä kiittää Herraa joka päivä siitä asiasta. Sitten tietysti meillä on se oma koti. Jokaisella on se oma paikka maailmassa, mihin mennä ja mistä lähteä. Ja sitten kenellä on työ ja kuka on sitten eläkkeellä tai kuka opiskelee tai missä vaiheessa elämäntilanne on kenelläkin, niin siinä on tietysti myös kiitoksen aihetta Herralle. Ja tietysti sitten on se myöskin se perhepiiri siinä ja suku, mihin on saanut syntyä. Joskus me nähdään tämä perhepiiri ja suku myös rasitteena ja semmoisena tavallaan negatiivisenakin asiana, mutta kaikella on Herralle tarkoituksessa. Ja niin kuin sanassa sanotaan, niin meihän myös pitää kiittää joka tilassa Herraa. Se on aina meidän hyvä muistaa. Me voitaisiin tässä nyt hetkeksi hiljentyä, varsinkin puhuja, sellaista asiasta. Me voitaisiin jokainen miettiä, että mitä aihetta meillä jokaisella on henkilökohtaisesti kiittää ja ylistää Herraa, ihan vaikka minuutiksi. Mietitään sitä asiaa tässä yhdessä. Joo, minä tällä halusin sen tuoda esille, että muistettaisiin aina se tärkeä asia meiltä päin Jumalalle. Ja se on nimenomaan se kiitos ja ylistys, mikä on tämän,
tämän päivän teemana meillä erityisesti täällä tänään. Mutta minulla on myös tässä Raamatun kohtia muutama tämän lisäksi, tai oikeastaan nämä kaikki nivoutuu yhteen hienolla tavalla. Ja Paavalin kirjassa Efesolaisille ensimmäisessä luvussa on tästä hänen ohjeita seurakunnalle siitä, että miksi meidän tulee ylistää ja kiittää Herraa. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Hän on siunannut meitä kaikella hengen siunauksella, taivaallisella aarteilla Kristuksessa. Jo ennen maailman luomista hän on valinnut meidät Kristuksessa olemaan edessään pyhiä ja nuhteettomia Kristuksesta osallisena. Rakkaudessaan hän näki hyväksi jo edeltä määrätä meidät yhteyteensä, omiksi lapsikseen, Jeesuksen Kristuksen tähden. Ylistetty olkoon hänen armonsa kirkkaus, kun hän antoi meille rakkaan poikansa. Kristuksen veressä meillä on lunastus, rikkomustemme anteeksi anto. Näin Jumala on antanut armonsa rikkauden. Tulla runsaana osaksemme ja suonut meille kaikkea viisautta ja ymmärrystä. Hän on ilmaissut meille tahtonsa salaisuuden, sen Kristusta koskevan suunnitelman, jonka hän oli nähnyt hyväksi tehdä, ja joka oli määräajan tullessa toteutuva. Hän oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaiken, mitä on taivaassa ja maan päällä. Tässä on aika paljon aihetta kiitokseen tässä tekstissä. Hän on ensinnäkin antanut meille anteeksiannon kaikille. Se mahdollisuuden hänen poikansa sovitustyön kautta. Ja sitten hän on suonut meille viisautta ja ymmärrystä, ja meidän on hyvä rukoilla sitä viisautta ja ymmärrystä lisää joka päivä Herralta. Sitä me tarvitaan. Sitten vielä pari psalmin kohtaa ylistämisestä. Psalmi 63, jakeet 4 ja 6. Suurempi kuin elämä on sinun armosi. Minun huuleni ylistävät sinua. Jumalani, minä kiitän sinua niin kauan kuin elän. Minä turvaan sinuun. Kohotan käteni sinun puoleesi. Sinä ravitset minut kuin parhaissa pidoissa, ja minä ylistän sinua riemuitsevin huulin. Se on hyvä kiitoksen aihe, kun me voidaan turvata Jumalaa joka päivä. Siinä on kiitoksen ja ylistyksen aihe. Ja myös se on hyvä kiitoksen ja ylistyksen aihe, kun hän ravitsee meidät kuin parhaissa pidoissa. Se ravitseminen on juuri niitä lahjojen antamisia, niitä pieniäkin asioita joka päivä meidän elämässämme. Se ei ole pelkästään sitä joka päivästä leipää. Se on ihan niitä pikkuriikkisiäkin onnea tuottavia asioita, mutta myös tietysti niitä ohjaavia asioita, eli niitä joku voisi puhua negatiivisista, ikävistä asioista. Mutta Jumalalle mikä ei ole ikävä asia, mitä hän meille antaa, koska hän antaa sen meille rakkaudessa meitä kohtaan. Kaikki on yhtä suurta armoa meitä kohtaan. Sitten toinen psalmin kohta, psalmi 103 ja jakeet 1 ja 4. Ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, ylistä hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni, älä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa kaikki syntini anteeksi ja parantaa kaikki sairauteni. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Niin, ylistä Herraa siitä kaikesta, mitä minussa on, koska se kaikki on Herralta saatua. Ja äläkä unohda, mitä hyvää hän on minulle tehnyt. Se on kansa kiittämisen ja ylistämisen aihe joka päivä. Ja sitten, että hän antaa syntini anteeksi
ja parantaa kaikki sairauteni. Se on myös kiitoksen ja ylistyksen aihe, jos mikä. Mutta sitten tärkeimpänä asiana. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Jeesus on voittanut kuoleman kuolemalla. Ja näin ollen hän on päästänyt meidätkin, jotka uskomme häneen, kuoleman otteesta. Ja siinä on kiitoksia ja ylistyksen aihe joka päivä. Jumalan siunausta teille kaikille. Viime viikko on ollut erikoinen viikko jollakin tapaa. Viime lauantaina olin minun siskon luona. Moni tuntee minun siskon Irma Silvennoisen. Ja vaikka tämä mennään nettiin, niin ei tässä mitään niin suuria salaisuuksia ole. Ja tämä Irma on minun kasvin kumppani ja sisar Kristuksessa. Ja me oli varattu sille, että me ollaan pitkään yhdessä ja rukoillaan ja vuorotetaan oikein sydämessä toisille. Ja kun me oltiin yhdessä, niin meillä oli kummallakin samanlainen asia. On oltu savenvalajan majassa. Hän on ollut ja minä olen ollut. Ja vaikka ollaan vanhoja ihmisiä, niin me tiedetään, että vain Jumala voi meistä enää uutta tehdä ja on tekemässä. Ja viime sunnuntaina, kun oltiin siellä Kitteellä kuulemassa kokousta, Leena puhui ja Aulis oli ja Marko. Ja Irma, tämä laulu, tämä uhrilaulu laulettiin. Ja minä koin äsken, että minun pitää tämä ottaa mukaan. Irman elämä ei ole ollut koskaan ruusulla tanssimista hänen ensimmäisistä elinvuosista. Me tänäkään päivänä tiedetään, missä hän on ollut. Hän ei itse muista, jotakin pimeyttä on liittynyt hänen lapsuuteen. Ja jossakin vaiheessa hän 3-vuotiaana tuli meille, mutta hän ei halunnut puhua, missä hän on ollut ennen sitä, eikä hänen äitinsä. Ja sitten äiti halusi hänet 4-vuotiaana viedä takaisin hoitamaan vastasyntynyttä vauvaa. Ja mun isä haki hänet sitten pois sieltä. Ja siitä asti hän on ollut meidän rakas sisko. Ja hän meni sitten naimisiin nuoruuden rakkauden kanssa siellä järven takana. Ja tämä mies jätti hänet toisen naisen takia. Ja tämä uhrilaulu on syntynyt silloin. Ennen kuin luen tämän uhrilaulun, niin jokainen työ uskovat muistattaa tämän, kun Abraham vii Iisakin uhrattavaksi. Mutta kaikkien meidän uskovien on käytävä tämä Morian tie. Meidän on jotakin luovutettava Herralle kokonaisvaltaisesti, ennen kuin hän voi meitä käyttää. Ja tämä uhrilaulu on tullut silloin avioeron aikoihin. Ja näin pitkään tämä laulu on ollut siellä arkistossa. Ja kiitän Jumalaa ja Aulista, että tämä on nyt puhuttelemassa ihmisiä tänä päivänä. Lailla Abrahamin vuorelle Morian Herralle luovuttaa sain aarteeni kalleimman. Viimeinen ote kirpos kaulalta rakkaimman, kuiskasin. Elän tai kuolen, vain Herralle sen teen. Hiljainen Jumalan tuuli yllä alttarin, henkeni minussa kuuli askeleet mestarin. Kuinkahan käsin rakkain viritti liekkeihin, kuivat alttarin halot, uhrin niin kallihin. Kun nousin alttarilta, en ole entinen. Isä, kuinka sattui sinun, kun uhrasit Jeesuksen? Lupaan sanomaasi maailmaan kaiuttaa, kuinka kateuteen asti sieluja isä rakastaa. Saatiin se lauantai-päivä sitten olla yhdessä, ensin että mennään meidän mökille. Mutta sitten me mentiinkin, menin hänen luokse, hänen mies pyyti, että minä tuun sinne. Ja sitten oltiin siellä kirpputorilla tuntia rukouksessa. Vuodatettiin kaikki ne tuskat. Ja pyydettiin, että saahan olla siellä savenvalajan majassa.
Ja Jumala saa vielä meitä käyttää. Pyhä iltana, kun mentiin sinne kokoukseen sitten, Leena piti raamattutunnin savenvalaja, miten savenvalaja tekee työtä. Meidän oli todella vaikea olla nahkoissaan. Se aivan koski meitä kumpaakin. Ja voin sanoa sulle, Leena, että se oli, mitä on kuullut raamattutuntia savenvalajan majasta, se oli parhaita. Sen oli Herra sinulle antanut. Siinä ei ollut yhtä omia sanoja. Ja haluankin teille tänä päivänä sanoa, joko ootta käynyt Moorian tien, oottako uhrannut sen kalleimman, ja oottako valmiit siihen savinvalajan majaan menemään, että Jumala saa muovata käyttöönsä. Ja minä tiedän, että hän meitä vanhojakin tänä päivänä tarvitsee. Tänä päivänä otetaan kuormastostakin ihmiset Jumalan työhön. Nuoria on vähän, jotka lähtevät evankeliumia viemään. Meille annetaan se viitta, että mennään julistamaan. Julistetaan omille rakkaille, omille naapureille entistä rohkeammin. Sillä työ, mitä tehdään, tehdään se vain Herralle. Aamen. Luen päivän sanan, joka kokosi yhteen kaiken, mitä on tässä viime aikoina kokenut. Mitä minä sanoisin sinulle, tytär Jerusalem? Mihin vertaisin sinua? Kenen kohtaloa muistuttaa sinun kohtalosi Sion? Mistä löydän lohdutuksen sanat? Suuri kuin meri on sinun vammasi. Kuka voi parantaa sinut? Suuri kuin meri on minunkin vammani, Jumalani. Kuka voi parantaa minut? Tiedän sen kyllä hyvin, että sinä voit parantaa, jos vain tahdot. Sano vain sana ja vaivat poistuvat. Vain ajatus ja kipu on kadonnut. Olen varma ja tiedän sen, että apu elämäni tulee aina sinulta, kaiken lohdutuksen Jumala ja jokaisen hyvän lahjan antaja. Sinä kehotat haavoitettua huutamaan sydämensä pohjasta ja antamaan kyynelten virrata kuin puron. Sinä sanot, että on hyvä hiljaisuudessa toivoa sinun apuasi ja lohdutustasi. Sinä lupaat antaa kyllä lohdutuksen ajallaan ja parantaa kaikki sairauteni. Tulkoot auttavat sanasi minunkin luokseni, jonka vammat ovat kuin meri, jonka sydän on lohdutusta vailla ja etsii auttajaa. Minä odotan sinua, Herra. Tuossa viikolla, kun lähteellä, pidin lähdettä täällä Saalemilla ja tuli sitten sellainen uskova nainen, tuntematon, oli tullut tänne töitä tekemään vähäksi aikaa ja sitten hänen kanssaan juttelin ja kerroimme siinä, molemmat ollaan yhtä pitkään oltu uskossa ja aloimme siitä puhumaan, mitä Jumala on tehnyt ja se niin kuin nosti minua sitten, minä tajusin itse sen, että älä unhoita sitä, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Ja sain todistaa hänelle siitä, miten, millainen ihme oli ensinnäkin se uskoon tulo, kun Jumala puhui minulle suoraan. Minulle ei kukaan kertonut evankeliumia, vaan Jumala puhui suoraan, että hän rakastaa minua ja se mursi minut. Ja minä tulin herätykseen ja etsin 2,5 vuotta ja sitten löysin Jeesuksen. Ja annoi elämäni hänelle. Ja seuraava semmoinen uskoa vahvistava asia oli, kun olin yhtenä iltana hyvin masentunut ja pyysin Jumalalta, että vahvista minun uskoa. Ja olin siinä nukkunut muutaman tunnin sitten ja heräsin siihen, kun minun poikani, joka kyllä sanoi uskovansa, mutta ei missään ollut uskoissa, piirissä ei käynyt missään pyhäkoulussa eikä missään ole nähnyt mitään niin kuin sitä toimintaa. Hän tuli minun sänkyni äärelle ja nosti kätensä ja alkoi siunaamaan minua. Minä katsoin vain ihmeessäni sitä ja sitten hän vielä alkoi puhumaan kielillä. Ja sitten sanoi hänen nimensä ja hän vaan nousi ja palasi takaisin omaan sänkyynsä nukkumaan. Eikä muistanut sitten aamulla mitään. Tämä oli hyvin vahvistava tapahtuma. Ja sitten on ollut se, kun tavallaan unessa kohtasin sielunvihollisen. Mutta se ei ollut sellainen niin kuin uni, vaan se oli hyvin todellinen. Ja
Minulle sanottiin siinä, että kun minulle lähti kaikki voima siinä tilanteessa, että pystyn nyt edes ääntä saamaan niin tulemaan. Ja minulle sanottiin sitten, että sano sille, että Jeesus on voittaja. Ja näin minä aloin sitä sanomaan ja sitten aina vaan kovempaa ja kovempaa kuin näin, että toisesta lähti voima. Ja lopulta karjun ihan täysille ja sitten poikani tuli sitten katsomaan yläkerrasta, että mitä se äiti täällä huutaa. Ja kysyi, että näinkö pahaa unta. Ja, mutta se oli Jumalan antama uni ja se tavallaan opetti minulle, että miten minun tulee vastustaa vihollista. Ja tässä oli nämä keskeisimmät, mutta siellä on paljon, paljon sellaisia pieniä ihmeitä, mitä Jumala on tehnyt. Ja oikeastaan, en niin kuin tästä asiasta, mutta sitten mulla on... Niin kuin minun elämää on varjostanut se masennus sieltä ihan lapsesta alkaen ja niiden tapahtumien johdosta, mitä olen kokenut. Ja Jumala on parantanut paljon vuosien varrella ja yhdessä vaiheessa turvauduin masennuslääkkeisiin, söin niitä 3 vuotta ja totesin, että tämä ei ainakaan auta, että en minä tässä pöhnässä halua olla yhtään pitempään. Että lyhyen aikaan niitä voi niin kuin sille, että monesti ollut mielessä, kun on välillä ollut masentunut, että ottaisiko vähäksi aikaa, mutta sitten on aina saanut Jumalalta sen avun. Ei ole tarvinnut alkaa lääkkeitä syömään. Ja nyt tänä kesänä on kokenut voimakasta masennusta. Ja tästä masennuksesta piti vielä sanoa, että kun se on vain sana, se pitää tavallaan takanaan sen ihmisen historian ja kaiken sen surun ja mitä kaikkea siellä onkaan taustalla. Että se on jokaisella erilainen, että se pitää palaa palalta sen masennus murentaa, käydä niitä asioita läpi, mitkä on aiheuttanut sen. Ja Jumala on tehnyt tässä todella paljon työtä minun kohdalla ja... Mutta sitten on niinku kärsinyt semmoisesta aamuahdistuksesta. Ensimmäisenä kun aamulla herään, niin ahdistaa. Ei jos kunnolla hereillä vielä, kun huomaa vaan, että ahdistaa. Ja sitten me on tässä solussa, mikä meillä on toiminut, niin on tätä paljon tuonut ja on rukoiltu senkin asian puolesta. Ja tässä sitten alkuviikosta on koettu hyvin vahvasti Jumalan läsnäoloa siellä solussa ja sitten maanantaina myöskin tässä paastokokouksessa ja sain molemmilla kerroilla kosketuksen Jumalalta. Ja kuitenkaan ei sitten, se ahdistus ei vielä lähtenyt, mutta sitten päätettiin yhden sisaren kanssa, että minä joka aamu soitan hänelle tai sitten tulen tänne Saalemille ja täällä rukoillaan. Ja me on tämän viikon aikana sitä tehty ja nyt on 2 aamua mennyt, että minun ei ole tarvinnut herätä siihen ahdistukseen. Päivä on alkanut oikealla tavalla. Halleluja. Kiitos Jumalalle, mitä hän tekee. Ja sitten mulle annettiin tällainen lappu käteen. Sanottiin, että tämä on tuolla pöydällä pyörinyt, mutta onko tätä sitten kovinkaan moni lukenut? Ja pyydettiin lukemaan tämä. Uskovan kielenkäyttö. Kielenkäyttö kypsyyden mittana. Joka hillitsee sanansa on taitava ja mielensä malttava on ymmärtäväinen mies. Sananlaskut 17 ja 27. Viisasten kieli puhuu tietoa taitavasti. Sananlaskut 15 ja 12. Vaelluksessanne olkaa viisaat ulkopuolella olevia kohtaan ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Olkoon puheenne aina suloista suolalla höystettyä. Kolossalaiskirjeen 4. luku 5 ja 6 jae. Sokrateen puheen 3 seulaa. Sokrateen luo tuli kerran mies ja sanoi, hei, minulla on kerrottavana sinulle jotain tärkeää ystävästäsi. Odota vähän, viisas vanhus keskeytti hänet. Oletko siivilöinyt sen, mitä aiot sanoa? 3 seulan läpi. Minkä 3 seulan? Ensimmäinen on totuuden seula. Oletko varma, että kaikki, mitä aiot sanoa minulle, on totta? En ihan varma. Olen kuullut sen toisilta. Mutta olet kai siivilöinyt sen ainakin 2. seulan läpi. Se on hyvyyden seula. Mies punastui ja vastasi, on tunnustettava, että en.
Oletko sitten ajatellut kolmatta seulaa ja kysynyt itseltäsi, onko siitä hyötyä, että kerrot minulle ystävästäni? Hyötyä? Enpä oikeastaan. Huomaatko, Sokrates sanoi, jos se mitä aiot kertoa minulle ei ole totta eikä hyvää eikä hyödyllistä, niin pidä se mieluummin itselläsi. Ja sitten on yksi ensimmäinen, että pankaa sen tähden pois valhe ja puhukaa totta kukin lähimmäisensä kanssa, sillä me olemme toinen toisemme jäseniä. Efesolaiskirjeen 4. luku 25. jae. Toinen kohta, olkoon kukin meistä lähimmäiselleen mieleksi hänen parhaaksensa, että hän rakentuisi. Roomalaiskirjeen 15. luku 2. jae. Kolmas kohta, jos joku luulee olevansa Jumalan palvelija, mutta ei hillitse kieltään, vaan pettää sydämensä, niin hänen Jumalan palveluksensa on turha. Jaakobin kirje 1. luku 26. jae. Jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Kun panemme suitset hevosten suuhun, että ne meitä tottelisivat, niin voimme ohjata niiden koko ruumiin. Katso, laivatkin, vaikka ovat niin suuria ja tuimaan tuulten kuljetettavia, ohjataan varsin pienellä peräsimellä, minne perämiehen mieli tekee. Samoin myös kieli on pieni jäsen ja voi kuitenkin kerskata suurista asioista. Katso, kuinka pieni tuli ja kuinka suuren metsän se sytyttää. Myös kieli on tuli, on vääryyden maailma. Kieli on se meidän jäsenistämme, joka tahraa koko ruumiin, sytyttää tuleen elämän pyörän, itse syttyen helvetistä. Sillä kaiken luonnon, sekä petojen että lintujen, sekä matelian että merieläinten luonnon, voi ihmisluonto kesyttää ja onkin kesyttänyt. Mutta kieltä ei kukaan ihminen voi kesyttää. Se on levoton ja paha, täynnä kuolettavaa myrkkyä. Kielellä me kiitämme Herraa ja Isää, ja sillä me kiroamme ihmisiä, Jumalan kaltaisiksi luotuja. Samasta suusta lähtee kiitos ja kirous. Näin ei saa olla, veljeni. Jaakob 3. luku 2.10. jakeeseen. Ongelman ratkaisu. Sydämen kyllyydestä suu puhuu. Luukas 6:45. Puhdista sydän pahuudesta ja täytä Jumalan hyvyydellä. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja vielä, veljet, kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa. Jos on jokin avu ja jos on jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Filippiläiskirjeen 4. luku 6-8. jae. Täyty hengellä ja vailla siinä. Minä sanon, vaeltakaa hengessä niin, ette lihanhimoa täytä. Mutta lihan teot ovat ilmeiset ja ne ovat haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eriseurat, lahkot, kateus, juomingit, mässäykset ja muut sen kaltaiset. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Galatialaiskirjeen 5. luku 16. jakeesta 22. Amen. Kun mä kulin tuolla tiellä, ja sitten mä kulin lauantai-aamuna, nyt kun ei ole enää noita, niin paljon noita puutarhassa kaikenlaista, mutta on siellä vieläkin, mutta jotenkin vaan on nyt ruvennut niin kuin, että pitää lähteä tuonne tielle. Ja mä koin siellä semmoista herrahenkeä, ja minusta tuntui, että mä voisin vaikka hymyillä siellä kävellessä, mutta en mä nyt yksin hymyillä, mutta sitten mä menin kauppaan, ja sitten mä sen vieläkin mä koin semmoista väkevää herrahengen läheisyyttä. Ja sitten kun mä lähdin siitä kaupasta pois, niin todella tuntui, että mä voisin vaikka todella hymyillä ihmisille, että mä koin niin valtavaa onnea siinä sydämessäni. Ja nyt mä ajattelin, että nyt mä tempasen. Mikä laulu mulla tuli? Ja se oli semmoinen pikkunen pätkä, minkä mä oon lapsena oppinut.
Ja olisikohan tuo Meeri, joka osasi ajatella ollut, mutta joka tapauksessa tämä nyt tämmöinen. Kuka ei tätä tiedä kuin Esko. Mulla tuli tämä laulusanat, ja nämä on ollut varmaan vuosikymmeniä. En tiedä, onko ollut kymmeniä vuosia piilossa, mutta jos taas sieltä vaan hommeen alta, niin täältä löytyi sitten nämä. Ja sitten mä ajattelin, että joo, nyt mä laulan tämän teille. Sä multa tiedustelet, miksi onnellinen oot. Vastaan, synnit pois on. Ja kiusaaja kun kysyy, ne missä sitten on. Vastaan, ne menneet on. Ne upotettu on meren syvyyteen. Ne on kaukana kuin itä-lännestä. Siitä Herralleni kuuluu kunniaa, kiitos ylistysainiaan. Kiitos ylistysainiaan. Halleluja, amen. Mä ajattelin, että kohta meillä on tämä kokous tässä pulukassa, mutta mä luen vielä yhden paikan teille. Sellainen kuin Gideonin kutsuminen. Israelilaiset rikkoivat Herraa vastaan ja Herra jätti heidät midianilaisten armoille 7 vuodeksi. Midianilaiset ahdistivat Israelia ankarasti ja siksi israelilaiset joutuivat tekemään vuorille turvapaikkoikseen onkaloita, luolia ja varustuksia. Aina kun ne olivat kylväneet viljaa, tulivat midianilaiset, amalikalaiset ja itäisen autiomaan paimentolaiset ja alkoivat hyökkäillä heidän kimppuunsa. He pystyttivät leirejään israelilaisten maahan, tuhosivat sadon Gazan liepeille saakka ja ryöstivät kaikki lampaat, naudat ja aasit niin, että israelaisille jäänyt henkensä pitimiksi mitään syötävää. Viholliset tulivat maahan karjoineen ja telttoineen kuin heinäsirkkalauma. Heitä ja heidän kameleitaan oli lukematon määrä, ja maahan tunkeutuessaan he hävittivät kaiken. Näin israelilaiset joutuivat midianilaisten ahdistamina suureen kurjuuteen, ja he huusivat avukseen Herraa. Kun israelilaisten ja midianilaisten ahdistaminen hän lähetti heidän keskuutensa profeetan, joka sanoi heille, näin sanoo Herra Israelin Jumala, minä johdanin teidät pois Egyptistä ja toin teidät tänne tuosta orjuuden pesästä. Minä vapautan teidät egyptiläisten vallasta ja pelastin teidät sortajienne käsistä. Karkotin vihollisenne teidän tieltänne ja annoin teille heidän maansa. Minä sanon teille, minä Herra, olen teidän jumalanne, älkää palvoko amorilaisten jumalia, vaikka asutte heidän maassaan, mutta te ette totelleet minua. Herran enkeli tuli Ofraan, asettui suuren puun alle, joka kasvoi Abierin sukuun kuuluvan Joasin maalla. Joasin poika Gideon oli juuri puimassa vehnä viinikuurnassa pitäkseen viljan piilossa midianalaisilta. Herran enkeli ilmestyi hänelle ja sanoi, Herra on kanssasi, sinä urhea soturi. Gideon vastasi, voi Herrani, jos Herra todella on meidän kanssamme, niin miksi kaikki tämä onnettomuudet ovat kohdanneet meitä? Missä ovat kaikki hänen ihmetyönsä, joista isämme aina puhuvat kertoessaan, kuinka Herra toi meidät pois Egyptistä? Herra on nyt hylännyt meidät ja jättänyt meidät midianilaisten armoille. Silloin Herra katsoi häneen ja sanoi, käytä sitä voimaa, joka sinussa on. Mene ja pelasta Israel midianilaisten käsistä, minä lähetän sinut. Mutta Gideon vastasi hänelle, Herrani, kuinka minä voisin pelastaa Israelin? Minähän olen Manassen heimon vähäpätöisintä sukua ja olen perheemme nuorin. Herra sanoi hänelle, kun minä olen sinun kanssasi, sinä kukistat midianilaiset aivan kuin vastassasi olisi yksi ainoa mies. Aamen.
Ja tämä oli se asia, mitä mä halusin sanoa. Kun niin monta kertaa mä kattelen itteeni päin, ja minä uskon, että meissä uskovaisissa on niin monia, jotka kattelee, että voi kun mä oon niin pieni ja vähäinen, minä en voi niin kuin viedä tätä, että Herra, ota joku toinen siihen paikalle. Tai jos ei sanota näin, niin mä niin kuin, että jaa, ei, minusta siihen ei ole. Mutta minä uskon, että Herra haluaa tässä lopun ajassa, hän haluaa nostaa nyt näitä meitä ihmisiä. Ja se sanoo, että mene sinä ja käytä sitä voimaasi, mikä sinussa on. Koska Herra henki on Jumala antanut meille, niin me saamme käyttää sitä taivaan Jumalan voimaa. Ja Herra auttakoon, että me saisimme olla siinä paikassa, missä Jumala käyttää meitä, että me voisimme olla siunauksena tuolla ihmisten keskellä, voisimme olla virvoittamassa seurakunnassa. Herra tietää, mikä paikka sinulla on, mutta jokaisella on joku paikka ja Jumala on antanut jokaiselle sen tehtävän. Että Herra, auttakoon meitä tästä eteenpäin, että me voitaisiin olla häntä lähellä ja ei katseltaisi nyt itseemme päin, vaan sanottaisi, että Herra, tässä minä olen. Käytä minua. Näitä minä voisin olla siunauksena tämän lopun taipalle, mitä meillä on. Enkä minä halua olla missään uurnassa elämässä, mihin on totuttu, vaan minä haluan nousta sieltä Jeesuksen nimessä. Ja Herra sanoo samalla tavalla meillekin, niin kuin tässä sanassa sanoo, että hän voipi, hän, jos me katsellaan tänne näin, niin me ei voija, mutta hänellä on se voima. Hän sanoo, että Gideonille, että mene, vaikka sinä menisit yksin, niin minä olen sinun kanssa ja minä annan sinulle semmoisen voitelun, että sinä vielä voitat. Ja samalla tavalla Jumala meille voi antaa tämän, että kun me antaudutaan Herralle, niin me voidaan olla tuolla vihollisen leirissä vaarallisia Jeesuksen nimessä, hänen työnsä kautta. Että me voimme olla vaikka yksi ihminen, vaikka yksi meitä olisi, niin me voitamme Jeesuksen avulla ja me voitamme, hallelujaa. Hän on se suuri Jumala ja hän auttakoon meitä näissä kaikissa asioissa, kunnia hänelle. Ja sitten mä ajattelin, että kun mä olisin onnellinen, niin kuin äsken mä lauloin, että nuo ihmiset näkisi, että miksi sinä olet onnellinen. Että se näkyisi meiltä päältä päin. Ja Raamatussa sanoo tämä Tuomarien kirja 5:31 jakessa, mutta ne, jotka Herraa rakastavat, ovat voitokkaat kuin nouseva aurinko, totisesti. Ja nyt me vielä lauletaan yksi laulu, ja meillä on evankelista täällä keskellä, ja jos jollain on asiaa, alttari on varmasti avoin. Tuo Leena on niinku, se on niinku aina tuo Leena, semmoinen valpis. Leenalla on varmaan sellaiset valtava isot alttivan kengät, joissa on moottorina herrahenki. Halleluja! Ja se menee ja pahtaa tuolla menoja, se tekee kaikkea sellaista, että ihan valtava ihana. Kiitos Leena. Ja me halutaan nyt siunata ja pyytää armoa, että me voitaisiin olla tässä, pyydetään tässä lopuksi ja sitten me vielä lauletaan yksi laulu. Olet ylistetty ja kiitetty, Herra, sinun henkesi on niin voimallinen ja vahva. Herra, sinun henkesi on sama vielä, mitä sinä annoit sille Gideonille. Herra, me janoamme tuota, Herra, me janoamme tuota, että me voitaisiin olla voittavia niin kuin nouseva aurinko. Hallelujaa. Jumala, vaikuta siihen meitä. Kiitos, että siunaat tässä jokaista edessäsi kunniaylistys nimellesi. Hallelujaa. Kiitos, että olet ottanut meidän ylistyksemme ja kiitoksemme vastaan. Vaikka se on ollut aina, se on pientä ja vähäistä, mutta Jumala, sinä tiedät. Sinä odotat, että kansasi kiittää. Me haluamme siunata jokaista ja jokaisen kotimatkan. Ja kiittää kaikkia, jotka olleet mukana. Ja Herra, sinua ennen kaikkea, koska sinä olet ollut pää tässä juhlassa. Kunnia olkoon sinun nimellesi. Amen.